Tervetuloa, ja nyt Vihdin vahvin 2023 on kisattu. Ensimmäinen asia, mitä haluan sanoa, pahoittelut, että ei meikäläiseltä tule ihan hirveästi nyt videoita. Johtuu lähinnä siitä, että ei ole aikaa editoida. Tai myöskään jaksamista. Ehkä aikaa olisi, mutta ei oikein jaksa, kun soin duunissa tuli tehtävänvaihdus. Ja nyt on semmoisessa hommassa, missä joutuu vähän stressaamaan enemmän, niin nyt on karsinut pikkasen. Ja sitten toinen juttu, että mä rupesin suhtautumaan vähän vakavammin tuohon treenaamiseen siinä mielessä, että mä oon käynyt nyt esimerkiksi tämän kisaprepin aikana, niin kaikki treenit käynyt tekemään Vantaalla, jotta saa niinku maksimaalisesti lajiharjoitusta tehtyä. Mutta mennään itse asiaan. Eli jos haluatte nähdä koko kilpailun, niin suunnatkaa Jesse Pynnösen kanavalle. Pynnösellä on todennäköisesti suurin piirtein kaikki suoritukset sieltä. Tai lähentääkin semmoinen hyvä kisakooste. Että menkää katsoa sieltä. Mä en tiedä, onko sitä vielä julkaistu, kun tää tulee ulos. Mutta eiköhän se kohta puoli tuu. Ja sitten, jos te haluatte nähdä muulta hyvät kisat, niin menkää ja kattokaa Vihdin vahvi 2022. Spoiler alert. Muutenkin tämä video, niin pahoittelut siitä, että en hirveästi editoi, joten on vähän mitä sattuu. Niin mennään ensimmäiseen lajiin. Mä lähdin tosi valmiina, tosi tyytyväisenä siitä, miltä, miten treenikausi oli mennyt. Ja tuntui, että on vahvempi kuin koskaan. Eka laji tosiaan maastaveto medley 240 akselitanko, 260 normitanko, 280 normitanko ja 300 kehikko. Tossa haastavin meikäläiselle olisi toi 280 mave, et 300 kehikko nousee ihan minä päivän tahansa, kuin monta kertaa tahansa. Ja tässä on sitten kisasuoritus. Niin muuten ihan hyvä, mutta niin kuin näkyy nyt toi 280 tanko, niin aivan mahdoton nostaa maasta. Tässä ennen mua meni alle 105 ja mä olin avoimen sarjan ensimmäinen kilpailija. Ja tossa sanon tuomarille, että hei, on muuten enemmän kuin 280 tangos, että nyt on niin kuin jotain käynyt. Ne laski ja tarkisti, niin 310. Pisti mun selän aika jumiin toi kaksi yritystä, minkä tein tossa. Ja sitten sanotaan, että tossa säheltäessä ja muuta, niin ton jälkeen siis, niin lopputulema oli se, että mä sain uusinta yrityksen. Sääkä kaikki muut oli mennyt, niin että siellä oli se oikea 80. Ja tässä se näette sen, ja sanotaan, että tossa kohtaa mä vaan ajattelin, että ihan sama, että lähdetään kokeilemaan. Ja ei niinku 260 kohdalla huomasi, että ei ole tänään niinku, ei ole enää selästä mitään jäljellä. Ihan tukossa. Et ei niinku ollut mitään chanssiä tohon 280. Ei se niinku harmitti ihan sikana. Mä jäin siinä tosi tosi huonoille pisteille. Periaatteessa mun kisa oli pelattu sen suhteen, että jos olisi kolmas siellä alunnut, niin kun oli niin kova se line-up, että ei tässä ollut enää mitään mahdollisuuksia. Inhimillisiä virheitä käy. Nyt kävi näille painojäville, jotka painoja laski. Sain päätuomarilta niin useampaan otteeseen anteeksi pyynnön, ja hän sanoi, että ottaa kaiken vastuun. Mä en sinänsä syyttelisi tosta ihan hirveästi ketään. Mun mielestä ainoa, mitä tässä pitäisi tehdä ja ottaa opiksi niin kaikkien kisajärjestäjien, että siellä olisi yksi. Se ei ole päätuomari, joka sen päätuomari voisi keskittyä näihin niin kuin ihan tuomaroimiseen ja muuhun hommaan. Tuollakin mä tiedän, että oli aika paljon kaikkea muuta. Niin siellä voisi olla yksi ihan dedikoitu äijä, joka vaan tarkistaa ja laskee noita, että aina on painot kunnossa. Mut joo, oma kisa periaatteessa kisattu ensimmäisen lajin jälkeen ilman, että pääsi oikein näyttää, että mistä on tehty tällä kertaa. Niin mä lähdin sitten kuitenkin vielä tekemään tukkiä. Ja mä huomasin tukissa, että toi selkä on niin jumissa, että mä en saa jalkapotkua yhtään. Että se ei siirtynyt toi potku ollenkaan ylöspäin. Niin mä sitten lähes striktinä noin ja toistot. Ja mä sain sieltä 4 puserrettua, mikä oli aika hyvä.
Sillä sai jaetun toisen sijaan. Aika moni, sen punnerissa 203 ja 15 ja sit tosi moni 14. Ja mä voin sanoa ihan suoraan, että olisi vähintään 5 tullut, jos selkä olisi ollut kunnossa. Niin, siinä mielessä niin ihan ok suoritus. Sitten joku tolleen tekee, mutta niinku punneruskunto on törkeä hyvä. Sen niinku huomas. Nyt ollaan tulossa. Ja sitten viimeisen lajiin, tai ei viimeisen lajiin ennen kuin siirrytään niin sanottu finaaliosioon, eli kolme ekan lajiin jälkeen niin 6 parasta jatkaa. Ja tämähän nyt on vähän spoilattu jo, mutta mentiin farkut 140 kiloa per käsi. Aini, tuossa tukissa oli 120 kiloa. Mut joo, farkuissa 140 per käsi. Ja, toi oli niinku paras suoritus multa ikinä tukki farmareihin. Tuo oli ihan selkeä PR ja mä olisin voinut juosta toista 20 metriä tuolla. Ja mieli oli tossa aika maassa tossa kohtaa, että varmaan se hidasti muutama sekunnin. Mä melkein väitän, että jos se olisi ollut kisassa kunnolla mukana, niin mä olisin saanut ehkä pari sekuntia jopa paremman ajan vielä tehtyä. Mikä tarkoittaa sitä, että pari sekuntia parempi, niin mä olisin ollut tuolla kärkikahinoissa, tai no, siis sanotaan niin kuin siellä, missä kaikki muutkin. 13-14 sekuntia melkein kaikki, tai kaikki, melkein kaikki kärkiäjät veti. Siinä mielessä ihan tyytyväinen, että huomaa, että oma kisakunto on hyvä, ja oma kunto on silleen hyvä, että pystyy kisaamaan näitä tukkoja vastaan. Tuo oli hurjan kova taso. Ja, nyt niin kuin, on nieleskelty, että näin sattui käymään huono check nyt mulle ja mä joudun vähän maksaa sitä, niin palauttelen selkää ja ensi lauantaina viikko tästä vihdistä on niin Rovaniemellä Lapin vahvi, toinen Suomen vahvi mieskin karsintakilpailu ja sinne lähdetään tekemään parhaamme. Et jos selkä on kunnossa, niin mä luulen, että kaikki muukin on. Et nyt hyvällä fiiliksellä ja katse eteenpäin. Ei tämmöset niinku, mä en tykkää edä murehtia mitään tällaisia juttuja. Totta kai ketuttaa, mut suunta on aina eteenpäin. Ei siinä sen kummempaa. Vihdi vahvi 2023. Ja ainakin meikäläisen osalta, niin varmasti ikimuistettavana kilpailuna tietyllä tavalla mieleen. Kaiken näköistä sattuu. Ei siinä mitään. Hei, pysykää vahvoina, erittäin hauskaa kesää. Moro!